brilliant. Oho, ei vitti ihan viereen mennä seisoon. Ei vitti joo. Moi, Tomi. Morjens, Tuomas. Herran, Tuomas. Panna ovet kiinni. Joo, se on tota... Nelinumeroinen luku hevosvoimissa, se joo, kuitenkaan se on ihan normaali. Ei se ihan normaali tällaisen vakiotehoa, mutta siellä tuhannen hujakolla pyöritään. Millä se on oikein tehty? Se on tuollainen M5 turbomoottori, okay, mikä on täysin tehty sitten. Just. Miten se tulee ulos sieltä? Tuleeko se asfalttiin vai? Kyllä se